No niin, me ollaan täällä Assembly Winterillä ja mä oon saanut mun haastateltavaksi Python. Ja käydä vähän läpi tätä turnausta, että miten teidän mielestä meni, ootteko tyytyväisiä lopputulokseen? Ollaan ihan helvetin tyytyväisiä, että pieniä juttuja ja se, että mihin tähän asti ollaan päässyt, että meillä tavoitteet oli jossain näillä mailla ja sitten kuitenkin pystyttiin pistämään kampoihin paljon enemmän mitä me luultiin, eli ylitettiin periaatteessa meidän tavoitteet, vaikka sijoitus olikin sitten kolmas. Tosiaan aikaisemmin Redsia vastaan tuli 3-2 ja monet on sanonut, että se on ollut niin kuin Redditissäkin on hehkutettu, että on hieno peli. Mitä sä kommentoisit tätä peliä? No se oli kyllä niin kuin pelaajanakin, ei ikinä ollut noin tasaista peliä ja se, että miten hyvältä se ylipäätänsä tuntui se peli, kun siinä oli koko ajan vähän niin kuin fightin menossa, että epäselvä, että kumpi sen voittaa. Ja sitten kun me oltiin itse se alta vastaan siinä, meitä ei tuntenut kukaan ja sitten tappioasemasta vielä lähdettiin nousemaankin. Että minkälaisella mentaliteetillä meidän joukkue meni siinä pelissä, niin se oli jotain aivan uskomatonta. Ja Retsille kanssa tietenkin siitä propsit, että helvetin hyvä peli oli. Entäs tämä viimeinen pelistä kuitenkin tuli 3-0 takkin, ja mitä siihen kommentoisit? No siinä sitten taas lähdettiin, että kun me eilen pelattiin sitä meidän omaa peliä, se toimi. Ja tänään ja yön aikana analysoitiin tilannetta niin, että Retsi lähtee nyt sitten hardcounteraamaan meitä ja näin. Ja kunnioitettiin vastustajaa. Ja se olisi pitänyt jättää kunnioittamatta ja ajatella, että ihan sama, että me pelataan meidän omaa peliä, ihan sama mitä vihut tekee. Ja nyt me sitten lähdettiin kunnioittamaan vastustajaa eikä pelattu sitä, mitä me oltiin suunniteltu aikaisemmin ja mitä me ollaankin pelattu, vaan kokeiltiin jotain muuta. Ja kun lähtee turnauksessa kokeilemaan jotain muuta, niin siinä monesti käy näin, että omasta pelistä oltaisiin pidetty kiinni, niin kuin siinä muutamassa kohdassa yritettiinkin pitää, niin hyvin toimii. Joo, mitenkäs sitten tästä eteenpäin, minkälaiset suunnitelmat teillä on ja minkälainen harjoitus, miten harjoitukset jatkuu tästä? No meillähän nyt tämä ensimmäinen kuukausi, kun paahettiin kuutta kertaa viikossa reenejä, niin nyt tulee tämmöinen ihan pieni hermoloma ja sen jälkeen lähdetään kehittyyn taas kunnolla, että etsitään entistä kovempia vihuja ja aletaan olemaan online-turnauksissa mukana semmoisissa, mitkä me todetaan, että on niinku kannattavaa. Että eihän tietenkään ihan kaikkiin pilipaliturnauksiin lähetä pelaa silleen, että saadaan vaan voittoa, vaan me haetaan sitä, että meidän tiimi kehittyy jatkuvasti ja se kehitys ei lopu. Että jos eka kuussa mentiin näin paljon, niin me mennään näin paljon seuraavassa. Että toivottavasti 3 kuukauden päästä ollaan ihan mega hyvä tiimi. Kiitoksia haastattelusta ja onneksi olkoon 3. sijasta. Kiitoksia.